No niin, hyvää iltaa. Meikäläinen täällä rupesi laittaa tiskiä tulemaan. Kuumaa vettä ja sitten mä ajattelin, että mä laitan kohta kahvit kiinni ja valmiiksi aamukahvit tosta. Ja tällaista täällä. Katsotaan, että jos hakisi vähän vettä tosta kohta. Me haetaan sitä vettä tosta nytte. Täältä vessan puolelta hyvää vettä. No, otetaan vähän kylmää vettä. Siinä on sinetty aika hyvin sitä kylmää vettä. Mitäs täällä näyttää olevan täällä tää tilanne? Tossa on toi. Tosta sitten Sunlight, eiku Fiery Lemon, The White Lemon. No, tuleeko se sieltä? Tulepas sitten lemoni sieltä nytten ja tosta sitten pyöräytys noin. Sitten isolautanen. Pikkulautanen. Noin. Vähän näitä. Noin, sinne uimaan vaan. Varmaan kahvikuppia pitäisi kohta huuhtaista kanssa. Joo, mä laittelen tästä nyt sitten. Katsotaan sitten. No, perhana. Katsotaan tästä sitten, miten saadaan tää homma pyörii tässä. Syttyhän tänne valo. Biosokkia tuossa tullut vähän pelailtua aika hyvin, mutta ainoa mikä siinä on siinä pelissä meikäläisellä on juttu, niin se meikäläisen tietokone on vähän semmonen, että se kuumiaa. Se on ollut sylissä siinä, niin se kuumiaa jonkun verran, mutta jos tässä, onkohan täällä pohjassa märkää, tuolla ei saisi olla märkää, niin katsotaan. Noin. Sitten mä otan tuosta papurikääpää, mulla on tässä vanhaa papurikääpää. Täällä olisi lisää. Tuossa olisi lisää papurikääpää siinä, mutta sitä mä en nyt ota kuin tämän yhden. Se menee sinne ottaa hetkeksi. Joo, mä rupeen tässä tiskailemaan niin kohta. Tällässä täällä tiskiä. Ja sitä voisi tehdä varmaan illaksi. Tässä hetkeksi tiskataan. Aina nyt pitää ottaa sitten täältä jo. Perhana, kun toi lähti tulee. Täältä nyt otetaan tästä. Nyt kun muistetaan. Viikko sitten mä en muistanut ottaa. Menetkö sinne? Hitto, kun ei se nyt yhdellä kädellä mene sinne. No, menen nyt perhana sinne. Mihin tää nyt kuvaa? Tää on perseestä. Nyt mun pitäisi saada se painettua tosta menellä. Mut ei se tästä nyt yhdellä kädellä lähde mihinkään. Mä oon teidän kanssa pystyttyjen kattelemaan taivasta. Tai yhdellä kädellä se on. Menen millään. No eihän se voidukaan mennä. Eihän toi voinutkaan mennä, kun mulla oli se väärinpäin tossa. Väärinpäin. Tai itse sen kummempaa, niin mä otan sitä nyt lääkitykset naamariin ja tästä se lähtee illan. Illan vieto vielä hetkeksi ja sitten taas. Se on sitten siinä. Joo. Tämmöstä.
nyt täytyy ottaa kylmää vettä jostakin. Ei muuta kuin vessasta. Ei muuta kuin mä jatkan tästä kohta tiskaan ja kohta mä saan vettä tulemaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneille. Täältä. Tähän. Ah, hitto oli lämmintä. Ei ollut kylmää, mutta nyt. No, ei se mitään. No tämmöstä. Mites siellä? Mites muilla menee? Meikäminen alkaa tiskaile näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt tiskaillaan, vaikka mä yleensä suihkun jälkeen, kun mä oon käynyt suihkussa, mä en enää titee tiskiä, en mitään sellaista tiettyjä asioita. Ne pitää hoitaa kaikki ennen kuin on pesulla käyty. Mutta edessä sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt tiskataan. Poikkeustapaus.